tässäpä vinkki 4 sinulle. Kierrä ja vertaa erilaisia vaihtoehtoja uudeksi kodiksesi. Älä hötkyile. Maltti on valttia ja kiertäminen kannattaa. Vaihtoehtoja kannattaa vertailla. Näin sinusta tulee entistä monipuolisempi, erilaisia havaintoja tekevä ostajakandidaatti. Sinulla on myös halutessasi mahdollisuus hyödyntää välitysliikkeiden tarjoamia palveluja ostajalle. Näin he ammattitaitoisesti etsivät sinulle jopa sellaisen kodin, josta unelmoit. Vaihtoehtoja kiertämällä sinä pääset myös tarkastelemaan eri asuntovaihtoehtojen hintoja. Tinkiminen kannattaa aina hinnoissa. S-Pankki.